Muistakaa, jos tykätä videosta, tilata mun kanava. Laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte. Muista tilaa kanava ja tykätkää tästä videosta, jos te haluatte Olen nyt jo lisää. turpa kiinni. Mutta tosiaan, jos piditte tästä videosta, Liiskatkaa sitä like-nappulaa. jättäkää kommentti ja tilaa kanava turpakin. Eipä tässä muuta. Kommentoikaa Pistäkäähän peukkoja. ja kanavatilaukseen. Terveisin Suomi YouTube. Olen sell-out. Jei! Ulsupakkaa tää kanava. Kiinteät